Kevät on nuorikulttuurin juhla-aikaa. Nuori Kulttuuri Festival on uusi monitaidetapahtuma, joka tuo Kuopioon 25.–27.5. nuoria taiteen harrastajia ja kulttuurialan toimijoita sekä taiteen ystäviä. Tapahtuma tarjoaa ainutlaatuisen mahdollisuuden tutustua monipuoliseen nuorten harrastajien tekemään taide- ja kulttuuritarjontaan. Nuori Kulttuuri Festivalin järjestävät yhdessä eri puolilla Suomea toimivat kulttuurialan organisaatiot ja toimijat, Nuori Kulttuuri sekä Kuopion kaupungin kanssa. Kuopiossa Nuori Kulttuuri-tapahtuma on järjestetty viimeksi vuonna 2008. Nuori Kulttuuri-festivaalin erityispiirteisiin kuuluu tapahtumapaikkojen monipuolisuus. Festivaali järjestetään useassa eri paikoissa ympäri Kuopiota, joten kävijät pääsevät tutustumaan kaupungin kulttuuritarjontaan laajasti. Tapahtumapaikkoina toimivat muun muassa Kuopion kaupunginteatteri, Kuopion museo, Kulttuuriareena 44 ja kaupungin kirjasto. Ohjelmisto koostuu erilaisista teoksista, joita toteuttavat nuoret taiteilijat ja kulttuurialan ammattilaiset. Esityksiä löytyy monista eri taiteenlajista, kuten teatterista, tanssista, musiikista ja kuvataiteesta. Tapahtumassa pääsee myös tutustumaan erilaisiin näyttelyihin, työpajoihin ja keskusteluihin. Festivaalin tarkoituksena on edistää nuorten taiteilijoiden taitojen kehittymistä, tukea heidän luovuuttaan sekä antaa heille mahdollisuus esittää taidettaan yleisölle. Tapahtuman yleisöksi ovat tervetulleita kaikki kulttuurista ja taiteesta kiinnostuneet ikään katsomatta. Nuori Kulttuuri -festivaalin lisäksi tapahtuman järjestäjät tarjoavat myös ennakkokursseja, jotka ovat suunnattu 13–29-vuotiaille nuorille, jotka ovat kiinnostuneita taiteen tekemisestä. Kurssit ovat maksuttomia ja niitä järjestetään Kulttuuriareena 44 ja Kuopion pääkirjastolla ennen varsinaista festivaalia. Festivaali on uskomaton mahdollisuus nuorille taiteilijoille jakaa lahjakkuutensa, taitonsa ja intohimonsa. Olen todella iloinen siitä, että Kuopio on valittu festivaalin tapahtumapaikaksi ja että voimme olla mukana luomassa tilaisuutta, joka yhdistää ja inspiroi nuoria taiteilijoita ympäri Suomea. Lisätietoja tapahtumasta löydät osoitteesta nuorikulttuuri.fi/festival. Nähdään Kuopiossa!